Tättärää ja tervetuloa Ruotsiin. Ollaan perinteisellä hiihtovaelluksella äiteen kanssa ja tosiaan tällä kertaa täällä Kebnekaisen maisemissa. Otettiin tuossa päivällä kelkkakyyti tuolta Nikkaluoktasta vähän matkaa eteenpäin ihan ajankäytöllisistä syistä. Lähdettiin nyt hiihtää kuulemma perinteistä Kebnekaisen massiivin kierrosta, eli Nikkaluoktasta Vistastuganille, siitä Nallo, onko se sitten Selkkastuga seuraava, sieltä sitten Kungsledeniä pitkin tonne Kebnekaisen Fjällstationille ja sieltä sitten takaisin Nikkaluoktaan. Niin sit toi Kebnekaise, se vähän niinku kiinnostelis. Mä en vaan tiedä oikein miten talvella se on. Onko se niinku järkevää? Sinnehän menee sinne Kebnelle kaksi eri reittiä. Semmonen vähän kiipeilyreitti, tai mistä tarvii sitten valjaata. Ja tällaista jäätikön poikki. Sitten sieltä menee se länsireitti, mikä on se semmonen kävelyreitti. Mutta ei sekään ihan niinku mikään superloivaa oo. Kerron kesällä käynyt siellä pyörähtämässä ja kyllä se on ihan tiukka reitti sekin. Nyt on viime vuodesta viisastuneena on jääraudat ja jonkinlainen hakkukin mukana. Nämä maisemat on täällä kyllä Herran Jumala. Ei oo kyllä Suomessa näin hienoja mäkiä. Nää ei oo ihan niinku vuoria. Ainakin niinku ton muotonsa perusteella. Miten se alkumatka mennyt? No kiitos oikein hyvin. Vähän jännäsin, kun on ollut noiden lonkkien kanssa vähän, tai iskiashermojen kanssa vähän hankaluutta, mutta nähtävästi tämä hiihto on ihan hyvä ja maisemat on kohdillaan. Weather is perfect. Solen skiner. Fågelsjunger. Fågelsjunger. Täällä on sen niminen paikka kuin Possutjokka. Tästä nyt varmaan vielä ehkä 2 kilometriä Vistastugalle. Aurinko on kukkulan takana ja selkä hiessä ja naama jäässä, niin kuin Leiniö sanoi. Se on talviretkeilyä. No niin, kippisekalle. Kippisekalle. Hiihtopäivälle ja leirille. Ja... Joo. Vistasin leirille, Vistasdalersin leirille.
Ja yöksi oli luvattu 15-18 astetta pakkasta. Mut keli on tyyni. Voi tulla mitä revontulet. Onko siellä pieni pilvivero? Ei ole. Ei, kuu ainakin paistaa ihan täyskuu. Nyt ei tarvi lunta sulatella onneksi vedeksi, kun tuossa on tuo joki vieressä, mutta täytyy sulattaa tää pullon korkki auki, että saa vettä ulos täältä pullosta. No ne. Semmonen. Ensimmäisen aamun tunnelmia teltasta. Vatsaa vääntää ja oksettaa. Tosi kiva. En tiedä mistä nyt on taas tullut, mutta täytyy nyt vähän aikaa tässä kuulostella, että mihin suuntaan etenee. Katsoa, että pystyykö sitten jatkaa matkaa. Kello on nyt 15:03 ja nukuin tuossa pari tuntia. Nyt alkaa olo olemaan vähän ehkä parempi. Kävin pari kertaa oksantaa tuossa aamupäivällä. Hirveät vatsanväänteet oli. Jäädään nyt toiseksi yöksi tosiaan. Tähän ei näin myöhään enää voi oikein ehkä lähteä. Tosta on kuitenkin 9 kilometriä. Aika paljon nousua sille nallolle. Ja toivottavasti huomenna päästään etenemään. No niin, päätettiin, että ollaan tässä Vistasdalenissa toinen yö ja mennään tonne mökkiin. Ja päästään huomenna aamuna lähteä tosi ajoissa kohti Nallua. Ja viimeinen päivitys nyt tältä päivältä. Tosiaan otettiin nyt tää stuuka täks yöksi ja ihan kiva. Siellä on kuitenkin aika kylmä, joku 15 pakkasta ja tässä pääsee huoltamaan nyt kunnolla ja toivottavasti saa ihan ehjän yönkin. Mutta se oli tämmönen välipäivä tänään heti tähän alkuun. Nyt on ihan hyvä olo ja toivotaan, että jatkuu ja huomenna päästään jatkaa hiihtoa.
Nyt on hyvin nukuttu yö takana ja suuntaamme kohti Nallostugaa. Keli on vähän tämmönen harmahtava. Kyllä tää aurinko vähän tuolta näkyy ohuen pilven takaa. Korkeimmat huiput on kyllä pilvessä. Tässä on nyt vissiin aika tiukka nousu tästä Vistasi-laaksosta tonne vuorten väliin. Täytyy varmaan sukset ottaa pois. Ei taida pito riittää. Tuolla just joku porukka on kiipeämässä. Näyttää vähän vaivallaiselta. Mutta muuten kaikki hyvin. Smaga on kunnossa ja nyt tuntuu, että uudella energialla eteenpäin. Kaikki hyvin! Mäkivetoja. Joo, kovaa hommaa. Kaksi ja puoli kilsaa tultu. 150 nousua ja keli alkaa menee vähän umpeen. Kiihimme yhden suomalaisporukan tosta kiinni ja juteltiin hetken aikaa. Ne oli saanut säätietoja jostain ja ensi yönä pitäisi olla lähemmäs 30 pakkanen. Se alkaa olla kyllä aika rapea keli, varsinkin teltassa. Se on tietysti se Nallostuga on yksi optio, mikäli siellä on tilaa. Niin just. Ei meinaa ahkio pysyä pystyssä, kun tää on tämmöstä aika kaltevaa rinnettä. Eli off-camberia. Aurinko vähän tuli esiin, mutta lämpötila tippui jotenkin yhtäkkiä tosi nopeasti. Se oli vielä niinku puoli tuntia sitten tosi lämmin paikallaankin. Ja nyt jäätyy sormet ja naama. Stugassa oli ihan hyvin tilaa, joten jäätiin sitten sisämajoitukseen täksikin yöksi. Kämppäkaverina meillä oli kiirunalainen Anna ja pari tämmöistä hännäheiluttajaa.
Moikka. Moikka. Tosi rauhallinen ja nätti. Jännä vedenottopaikka. Jotenkin tosi primitiivinen fiilis tuli, kun tämmöisellä pitkällä kepillä ja sangolla tuolta onkin vettä parin metrin syvyydestä. Siellä ilmeisesti menee joki tai jotain. Mut joo, täällä Nallon kämpällä otettiin toi tupa nyt yöksi, kun ilmeisesti on aika tiukka pakkanen tulossa. Niin siellä on vähän mukavampi sitten jotenkin olla kuitenkin kuin teltassa. Tosi hieno paikka. Korkeita vuorta oikeastaan joka puolella ympärillä. Joo. Se on vielä muuten tossa. Hyvää huomenta aamiaispöydästä. Heräiltiin tuossa vähän ennen 7 ja ihan hyvä yö. Kämppä oli aika kylmä pitkään, mutta saatiin sitten kyllä se vähän lämpenemään. Täällä ei vissiin hirveästi ollut vierailijoita muutamaan päivään. Mihin me ollaan tänään hiihtämässä? Selkkas ainakin. Selkkasstugan. Joo. Siinä on kai tän aamun kuulumiset. Ihan hyvin menee. Nätti hiihtopäivä tulossa. Lähtee päivä mukavasti käyntiin, kun pääsee oikein kunnolla huohottamaan. Mittarit ihan punaisella. Tiukka nousu ahkionkaan. Nyt se vähän loivenee. Taas menee vähän kelitukkoa. Vähän harmaalta näyttää tuolla edessäpäin. On hyvä juttu, että tuuli tulee takalta päin. Ei jäädy naama. Hei! Aika valkoiselta näyttää, kun katsoo eteenpäin, mutta tässä näkyy noita koiranvaljakon jarru raitoja aina välillä hangessa, vähän kontrastia. Noi poron papanat on toinen, mitä on kiva katsella silloin, kun ei näe muuta kuin pelkkää valkoista.
Nää alamäet tulee vähän yllättäen, kun ei näe juuri mitään kontrasteja. Yhtäkkiä huomaa vaan, että vauhti kasvaa ja sitten mennään. Hey. It would have been a really nice run, like with normal, like downhill skis Yeah, in the ravine, yeah. but not today. Not today with the dogs and the sled. Well, you can't see your 1 meter in front of you either. It's really. It's hard. Siinä oli pikku alamäki. Joo, pikku. No. Se oli vauhdikasta menoa. Joo. Se oli vauhdikasta menoa, joo. Nyt jatketaan Kungsledeniä pitkin. Olisi upeata, jos jaksettaisiin seuraavalle tuvalle, johon on 10 kilsaa, mutta ainakin 5-7 olisi hyvä. Mikä se on? Singin Stugorna. Tällaista selkkästuuga ja täällä on pöhinää. Tossa on vissiin joku pieni kauppakin. Tultiin lounastaa tällaiseen päivärakennukseen ja tosiaan tuossa putiikissa lähti pari Carlsbergia mukaan ja lämmin ollut kyllä kylmässä, se on ihan hyvä. Tästä on 12 kilometriä sinne Singin tuvalle. Muistaakseni aika tasasta. Katsotaan, jos sinne asti jaksaa, niin sitten varmaan sinne tupaan yöksi, mutta jos ei, niin sitten telttamajoitus siinä matkalla. Niin, mä sain muuten se oli Anna hänen nimensä, tää nainen, jolla oli koirat, ja tultiin tossa loppumatka samaa matkaa alamäkeä, niin kiitos Annalle makkarasta. Maistuu. Ja kaikki hyvin. Tuntuu, että tuuli vähän yltyy ja lumisade. Tää on kuitenkin näköjään tosi hyvin merkitty tää Selkka-Singi-väli. Seurataan noita punaisia rasteja, mitä on tossa 15 metrin välein. Kello tulee vissiin 3, niin ei varmaan valossa aikana keritä sinne Singiin, jos nyt sinne asti edes jaksaa. Voihan sitä tietysti pimeässäkin hiihtää. Olisiko se ollut 2017 tai oli se varmaan, kun oltiin parin kaverin kanssa täällä kesällä. Me lähdettiin silloin Abiskosta ja onko se nyt sitten niinku Kungsledeniä seuraalle tonne Kebnekaiselle. Käytiin siellä huipulla ja sit siitä Nikkaluoktaan. Silloin oli
aika luminen se kesä, ainakin tuolla vähän ylempänä. Ja muistan, että kahlattiin polvia myötä siellä hangessa ja oli aika raskasta. Mutta oli kyllä ihan hienot kelit sitten, aurinko paistoi. Alkumatka taisi olla aika sateinen. Sitten loppumatka olikin Solen Schineria ja hienoja maisemia. Nyt ei pahemmin maisemaa näy. Tääkin on aika hieno laakso, muistaakseni. Tässä pitäisi kai 2 kilometrin päästä tulla semmonen, mikähän se on, ei autiotupa, mutta semmonen niinku tilapäissuoja. Katsotaan siinä nyt varmaan vähän, että mikä fiilis. Jaksaako sinne Singistugalle asti. Hiilivetyvapaa pitokarvan hoitoaine kaikille skinisuksille. Suihkuta puhtaaseen pitokarvaan, anna kuivua. Ja pieni suksihuolto. Alkaa vähän pakkaa lumipohjaa? Joo. No vähän on hidastunut. Muutenkin koet on energiat tai siis voimat lopussa, mutta selkeästi pikkusen tökkii sen lisäksi. Se näytti vähän lääkintähenkilökunnalta. Se oli varmaan se olkapääpotilas. Se oli kyllä varmaan sieltä Miestosuunnasta tai jostain Vierkaudesta. Joo. Varmaan jopa Nikkaluoktasta tai... Huhhuh. Nyt taitaa kämpät näkyä tuolla edessä. Olisiko joku 0,5 kilometriä. Oli ihan tuntuva päivä kyllä. Reilu 20 kilometriä hiihtoa. Ja kyllä nyt täytyy sanoa, että ruoka maistuu ja ehkä semmonen lämmin punkka myös. Hop, vielä loppusuora. Ranskalaisia ollut 2 vanhempaa. No Ranska on kuitenkin puhuttua. Oli ehkä semmonen lievä kulttuurishokki eilen, kun tultiin tähän tuvalle. Siellä oli pidot käynnissä ja kämppä täynnä porukkaa. Oli tsekkiläisiä, belgialaisia, ruottalaisia ja tämmöiselle suomalaisjäärälle ehkä vähän liian sosiaalinen tunnelma, mutta hyvin porukka teki tilaa ja saatiin sitten kamat vekslattua siitä, pedit kuntoon ja ruuat tehtyä. Nyt oli ihan kiva jutellakin sitten porukoitten kanssa. On tää kyllä aika. Saako tätä laittaa vähän auki? Varmaan saa. Ahkiot pakattu. Kello on vähän yli 9. Tupa hiljeni aika nopeasti. Tuntuu, että kaikki lähti siinä jo vähän 8 jälkeen. Tämän päivän aktiviteettina hiihtoa ja ahkion vetämistä noin 15 kilsaa tonne Kebnekaise Fjällstationille sinne yöksi.
Keli näyttää aika hyvältä. Pikku tuuli, pikku pakkane, arska paistaa. Tästä taas eteenpäin. Täällä on täällä Ruotsissa vissiin aika suosittua niin kuin hiihtää stuugalta stuugalle niin kuin pelkän repun kanssa, ettei ole mitään telttaa tai muita leiriytymisvälineitä. No Ruotsin tuvathan niin kuin, nehän on maksullisia ja mun mielestä niin kuin aika kalliitakin. Joku 500-600 kruunua yö, eli onko se joku 50 €. Sitten tietysti jos haluaa vaan niinku käyttää niitä fasiliteetteja, eli kokata vaikka ruokaa siellä sisällä ja käyttää vessaa, niin se on sitten vähän edullisempi. Et sit jos haluaa yöpyä vaikka teltassa pihalla. Kohta 12 kilometriä tultu ja näkyy äsken toi tunturiaseman masto. Ihan mukavaa hiihtoa ollut. Aika alamäkipainotteista nyt tää loppuosa. Mun nyt varmaan suunnitelmana on käydä siinä tunturiasemalla vähän kyselemässä mitä siellä ehkä maksaa yöpyminen tai sitten me laitetaan teltta siihen johonkin lähistölle. Ja huomenna olisi välipäivä sitten tässä Kebnekaisen laaksossa. Täytyy vähän kysellä varmaan sieltä tunturiasemalta, että miten toi Kebnekaisen kiipeäminen onnistuu näillä keleillä. Se vähän kiinnostaisi. Tietysti huomisen sääkin on aika ratkaiseva, että jos on ihan harmaata pilvistä, niin eihän sinne sit kannata lähteä. Joka tapauksessa seuraava pysäkki Kebnekaise Fjällstation. Mitäs mä sanoisin alkumatkasta, että telttayöpymisiä luvassa, niin onko niitä ollut nyt tasan 1 tähän mennessä. Ja mä kävin vähän kyselemässä tuossa, siinä on suksivuokraama ja näitä niin kuin opastettuja retkiä. Ei osannut oikein siinä sanoa tuosta
länsireitistä mitään, että minkälainen se olisi nyt talvella. Kuulemma sitä ei hirveästi kuljeta talviaikaa. Kyselin vähän myös säätiedotuksesta, niin siellä oli vähän kahta erilaista tietoa, että yksi sanoi, että olisi niin kuin pilvistä ja sumusta koko päivä, tosi kova tuuli. Ja sitten taas toinen tiedote näytti, että olisi niin kuin ehkä jopa aurinkoa iltapäivällä ja niin kuin ennen kaikkea hyvä sää. Tuo lumivyöryennuste näytti ihan hyvää, että se oli 1 nyt. Mutta ainahan pitää tietysti olla silleen niin kuin varovainen ja katsoa vähän reittejä, missä kulkee. Mä nyt pakkaan tuon repun joka tapauksessa valmiiksi huomiseksi ja niin kuin tähtäin siihen, että lähtis yrittää sinne huipulle. Kyllä. Se olisi nyt matka kohti Ruotsin korkeinta huippua, Kebnekaisea. Mä oon nyt joku 3 kilometriä tullut tuolta tunturiasemalta tällaista viistorinnettä ja kohta alkaa nousu tonne ekaan kuruun. Tässä on varmaan eilinen jälki, mä en tiedä onko nää jotain vapaalaskijoita, näyttää aika leveältä sukselta. Niin seurailen tätä jälkeä tässä. Sää on vähän erikoinen. Noi huiput on välillä auki, välillä ihan pilvessä. Musta tuntuu, että se nyt kerää pilveä kyllä koko aika lisää ja lisää. En tiedä. Mutta ihan nastaa. Mukava hiihdellä ilman ahkiota. Tuntuu jotenkin kevyeltä, vaikka ylämäkkeä meneekin. Mä lähden nyt nousee tätä kurua pitkin. Ollut ihan hyvä hiihtää tähän asti. Täällä menee jotenkin vapaalaskijoiden jälkiä. Näyttää, että menee vähän tukkoa toi pilveä toi Kebnekaise, mutta mene varovasti. Basecamp kuittaa loppu. Tää on aika jyrkkä tää kuru. Mutta pakko ottaa sukset pois. Tää on niin pehmeitä tää lumi, että ei mitään pitoa. Menee vaan turhaa energiaa, kun liukastelee. Mä luulen, että tää kantaa kuitenkin ton puuterialla ihan hyvin ilman suksiakin. Sukset jäänyt tähän ja laitan noin raudat. Ei toi kyllä silleen jäiseltä näytä, mut ehkä vähän tommoselta jyrkältä. Ja siellä on vähän kiviä aina, niin nämä monot ei oo kovin pitävät sen kivillä.
Nyt on muuten Kebnekaisen huippu auki. Näyttäis vähän, et kirkastuu. Toivottavasti pysyy tällaisena. Tuulee aika kovaa. Tää on muuten aika ilmava paikka tää Vierravarrelle menevä reitti. Putoo aika jyrkästi tonne alas rotkoon. No niin, Vierravarrin päällä ja vähän reilu kilometri vertikaalia nyt noustu ja kyllä se tuntuu tuolla pakaroissa ja takareisissa. Mut vitsi mikä keli. Vähän tuulee, mutta ihan kirkasta täällä. Kebnekaisellakaan ei oo pilvehattaraakaan. Ei huono. Mä oon nyt tässä ekalla myrskysuojalla. Tästä ei oo enää pitkä matka. Ei kyllä ollut ihan helppo reitti. Näin talvella. On välillä polvia myöten lunta ja tosi jyrkkää, niin se on raskasta. Pitäisikö syödä yksi salamitötkä? Jää. Tuolta tulee vaan kaukaata pilveä, mutta ei se vielä vähän aikaa tähän tunne. Mä lähden kohta huipulle ja tuun sitten reippaasti alas. Täältä on hienot näkymät. Noniin, perusleiri kuitu. Kuulemisiin.
Noniin, siinä nyt ois huippu. Kai se pitää lähteä käymään. Huhhuh. Olipa kyllä matka, mutta oli kyllä sen arvosta. On tää hieno. Se alkaa kyllä olla sen verran loppu, että ei pysty menemään joku 10 metriä kerralla ja sit pitää ottaa happea. Tää oli varmaan jyrkin nousu tuolta Kaffedalenista tähän, mikäs varri tää nyt oli, Vierravarrille. Kohta alkaa viimeinen lasku sinne Kuruun ja sit ollaan jo voiton puolella. Joo, olipahan retki. Mä tulin ton loppumatkan jotain vapaalaskijoiden tekemää latua pitkin. Oli aika mageeta, tommoista loivaa alamäkeä ja lopussa vähän jyrkempääkin, mutta siis niinku antoi vaan liukuu ja pistin musiikit vielä soimaan tosta kännykästä ja oli aika hyvä fiilis. Melkein 12 tuntia, 20 kilometriä. No vertikaaliin tuli semmonen reilu 2 kilometriä. Tietysti kun siinä on nousu sinne ekalle nyppylälle, sitten lasku ja sitten vasta nousu Kebnelle ja siitähän tulee sitten tietysti. Oli hieno päivä. Tosi hieno päivä. Huomenna meillä olisi vielä viimeinen noin kevyt 20 kilometrin hiihto tonne Nikkaluoktaan. Saa nähdä miten hän jalat palautuu huomiseksi.
Jäätelöä keskellä talvea. Joo, tätä on viikko odotettu. Tuolla jään ja lumen keskellä ei löytynyt edes Kebnekaise Fjällstationilta jäätelöä. Vihdoin. Tämä on ihan hyvä. Tämä oli aika pitkä hiihto ja aika tuhnuinen keli koko päivän. Tai oikeastaan niin kuin lunta. Lunta satoja pyrytti. Mutta semmonen retki Kebnekaisen massiivin ympäri. Voin kyllä suositella, oli erittäin hienoa maisemaa. Ja, tosiaan mukavia ihmisiäkin tavattiin. Ja sitten oli ihan kiva tutustua vähän tuohon ruotsalaiseen niin kuin, stuga-kulttuuriin. Hieno reissu. Ja, jättefin. Ei helvetti. Harmi, että on näin huono sää. Niin joo, tää sää tietysti. Joo. Oh, really easy to flip over. Border chest on se yksi, mikä on ajatus. Kohti Kebnekaisea. Yes sir. Huhhuh. Jag är slut.